Mä en kotia saatana, mitä tää nyt vittu on enää kuvaa. Kovili otti saatana, se on soitettu jo perkele mulle peliliikkeet ja YMS. Ihminen perkele kotiansa pääsee saatana, se on ihan paremmin saatana. On ihan sama vaikka Tapio Vinakko vittu saatana, kyllä mennään kotias saatana. Ei tule mitään merkitystä. Kotiin mennään, omaan kotiin perkele, kun ihminen saa kotiin perkele, vaan kun sekin keritty perkele. Siellä ei perkele niiskutti vaikuta eikä mikään saatana. Omaan kotiin kävelen nyt tässä perkele, ihan EVVK vittu. Taksi soi vittu ja tuli kallis. No ei oo yhtään EVVK, ei oikeastaan kiitos. Työssä käyvä ihminen minä. Kotiin menen täällä saatana, menen tänne kotiin. Otan avaimen taskusta saatana, onkos mulla enää avainta? Jumalauta, se mulla on avainta, mä pääsen omaan kotiin vittu, onko emäntä heittänyt vittu helvetti? Mulla on avain, perkele tää mä en kestä. Sori vaan. No sori kun se vähän kestää saatana, kun se on vähän tänne vakautunut tää joku vitu. No saatana kun ihminen saa perkele. Se vähän viehdyttävä. Sori, kato kyllä. Vittu mulla ei ollut niinku sytkikin muna. Kato sytkikin. Vittu mulla on ollut perkele muistanutkaan tänne kato. Laitettu vaan tunnetaskuun saatana. Vittu kännissä on saatana. Ehkä näkyy nyt ihmisen nimiäkin, ellekään niistä perkele. Kato kun tänne ollaan menossa, täällä ollaan perkele. Sori kun minä laitan tänne perkele, minä käännän tän Helsingin muuten takaisin päin. Nyt ollaankin vielä päin saatana. Kato kyllä minä avun. Aukolkaa nyt saatana joku perkele. Eikä mulla sitä oo merkillä mukana. Mulla on varmaan suukkunut vitu ove, että pääse perkele tonne omaan kämppään. No se on sitä perkele sitten. Siellä ollaan sitten, että ei oo perkele ilikalainen kämppää avaimia. Se on vaan vittumainen. Minä lopetan tää vitun vaan, mä soitan kohta uudelleen, heippa. Soitan vittu perkele ihmisen avaimia. Haitko kun ihminen saa avaimia? Tällä on omalla saatana vittu. Saatana kun ei saa ihminen avaimia. Tällä saatanasti avaimia mulla saatana perkele, että mä en tiedä nyt saatana, eikä mä oon pöhlöstä. Heippo se, minä eikö se perkele, heippo. Saatana. Tupakkikin löytyy saatana, tupakkikin löytyy. Kyllä mulla tupakkikin löytyy, että en mä pöhlöstä, ei se tupakki oo. Hyvä tupakki onkin, minä tästä polttella vaan tässä. Vai saatana saa tupakki, no perkele minä tiedän, että on. Perkele kun saa tupakkia perkele kun mulla on tuo tasku vittu. Nää on tasku on saatana, perkele saa tupakkia, perkele kun ei saa tupakkia. Perkele kun ei saa tupakkia, saatana kun saa tän tupakki perkele. Saatana kun ihmisellä ei oo perkele, on mä hukkunut saatana nää kaikki. Mä oon hukkunut sen saatana uuni. No on, ei pääse kotiin perkele, ei pääse kotiin ole jäänyt puolesta. Näin on sitten saanut perkele, jostain pitää perkele nyt saada perkele niinku oikeesti niinku tupakki. Siis oikeesti niinku, että saa niinku ihminen tupakki. Saatana pitää saada tupakki. Tupakki pitää nyt saada. Hirveä tupakki himo on mulla ainakin saatana tää. Kun ei saa nyt saatana tupakkia mitään, ei saa saada. 10 kertaa tupakkia pitää kun hakkeita on oma. Ei niitä eipä sinä kukaan ota niin.
Mikä se nyt on teipä? Kyllä joo. Täällä ollaan. Mitä tässä? Ei katiakkaa siellä, ei kohta. No en minä omassa kämpässäni, kyllä mä käyn omassa kämpässä. En mä oikeesti tiedä, tai oikeastaan en tiedä kyllä, en oikeesti tiedä, täytyy sanoa näin. Hyvä se oma kämppä, ei oo mitään on merkitystä, ei minä merkitystä, mitään on merkitystä, kyllä mitään merkitystä. Ja nyt joku voisi niinku mulle jotain kiittää tai jotain. Kyllä. Minä pääsin omaan kotiin, niin jumalauta ihminen pääsi kotiin. Ihminen ei pääse nyt kotiin, että mä voi. Pyrkää kun mä alkaa saada. Mä aloin lopettamaan nyt, hei. En tiedä, kun vaan nyt pelkän, kun vaan nyt ei saatana mulle sanoa mitään, niin mitä on merkitystä. Minä menen mitä mä teen ja mitä on merkitystä. Pelkät tätä ei tehdä edes.